Tervetuloa Digimon World Redditsitaisin pariin. Tämä on Garurumon. Terve, joo, mitäs kuuluu? Laitetaan tänne tämä tällä ihme uniformulla, jolla muututaan Pancholeomoniksi. Eikö mitään se? Joo, niin se menee tuonne. Joo. Hienoa. Onko muuta? No, ei ole. Okei, ja sitten ehkä meidän täytyisi vielä kehittää sinua vielä lisää hieman vielä silleen niinku, koska me saatiin aika pahasti turpaa äskettä. Ainakin, tai no, melkein saatiin turpaa. Me jätettiin kaikenlaista tavaraa sun muuta, joten sinä et ole vielä tarpeeksi voimakas. No enhän mie oikeestaan! Okei. Otetaan itse asiassa tältä semmonen tavara, jolla me voidaan kehittää nopeammin. Mitä sais olla? Okei, tämä vaikuttaa. MP, hyökkäys, aivot. Otetaan molempia. Yksi kippaale, kappale. Joo, onko muuta meikolle sinne menee? Joo. Nytpä sitten aloitamme sellaiset treenauskurssit, ettei sellaisia ole ennen nähty. Ensin haetaan aamulihat. Selvä homma. Selvä homma. Terve, Botamon! Jou, mitäs mies? Laitetaanko vähän niinku silleen En tii. Mitä? En mieti. Jaa! Terve! Haluatko sinä ostaa lihaa? Minä en tahdo! Ei sitten, saakeli. Saakeli, tylsä kaveri. Jaa. Ja. Okei. Aloitetaan sillä, että me treenaamme sinun HP:ta. Kokeillaanpas tällä. Persikka! Se ei onnistunut laisinkaan. Oisko sulla? No ei ollut nälkä. Saakeli. Nälkä täytyy olla. Minä haluan syöttää sinulle vehke. Mitä sinä sanoit? Haluan syöttää sinulle sellaisen jutun, mitä me otettiin tuota varastosta, niin sinun treenaus on vähän nopeampaa. Mitä sinä sanoit? Joo, antaa olla. Mitä sinä sanoit? Kato. No niin. Eikö ollutkin hyvä juttu tämä? Ei ollut. Jaa! Mitä sinä teet? Minä leikin lintua. Mennään tänne ja treenataan lisää! Se on hauska juttu, että aina kuun. Tuosta pitäis saada jotain muuta kuin tuo kolikko, niin minä saan sitä tuon ihme kolikon. Ja sitten kun pitäisi saada kolikko, niin sieltä ei tuu kolikkoa. Mitä vitsiä just tällä lailla nää? Kattokee kolikko siin, joo! Joo. No niin, sehän on mennyt oikein loistavasti. Tämä on aika surkea tämä minun juttuni tässä, mutta ei se haittaa. Okei, HP, nopeus, puolustus. Nostetaan sun puolustusta. Selvä homma. Joo, nostetaan sitä puolustusta, kyllä. Puolustus täytyy nostaa. Ottakaa tuosta. Kiitoksia. Ottakaa tuosta. Kiitoksia! Ottakaa tuosta! Kiitoksia! Yeah! Okei, sain Greymon. Mitä? Oletko valmis? Olen! En minäkään. Täytyy olla valmis. Saakeli, älä sinä ala minua kohti potkimaan! Yeah! Potkiminen on laitonta. Se on laitonta, siitä ei saa
tehdä. Tididydy. Mitä vitsiä? Mitä vitsin vitsiä? Minä painoin nappia. Eikö painanutkin? Joo, kyllä minä näin. Siellä painot nappia. Mm. Otetaan se uusiksi. Joo, joo, joo. Mitä? Painoin sitä nappia. Minä painoin sitä nappia. Älä itke, kuule. Älä itke. Minä Tokemon tiiä, mikä auttaa. Onko se kova treenaa, poika? Mie tiiä, mikä auttaa, kun on kova semmonen hirviä hätä, eikä mitkä onnistu. Mitä? Miten sinä sitten treenaat? Se on semmonen homma. Kuule, minäpä kerron sinulle, Toke. Toke hukatseva, hahaha. Sun täytyy ensinnäkin, Toke, sun täytyy ensinnäkin tehdä tälle, sun täytyy ensinnäkin sun täytyy tehdä tälle, sun täytyy tehdä tälle, sun täytyy tehdä tälle, joo, sit on ruvaa, joo. Okei, kiitos avusta. Olkaa. No niin, nyt minä olen saanut neuvoa Tokemonilta, kuinka treenaamme. Nyt se onnistuu. Mitä? Mitä? Painoin nappia. Minä painoin sitä! Minä en usko sinua. Meillä meni se tavara ihan hukkaa. Treenataan jotain muuta. Katsotaanpas. MP-hyökkäys, aivot. Takaa piki paki, pokki puki. Olkaa hyvä. Kiitoksia! Hyvänen aika. Tämähän on aivan katastrofaalista. Kun mikään ei onnistu. La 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 la. Älä nyt alavi, sinä on sama puolipapa. Minä haluan kakata tämän tavaran hiiteen. Maa! Hyvän aika, meillä menee aikaa tässä vain kuule. Joo, hyvänen aika, kun aikaa menee hyvää. Hyvästi aika, hyvänen aika. Hiljaa. Lalalalalalalala. No niin, nyt sitten noin menemme. Menemme ja nostamme sinun hyökkäysvoimaasi niin kovasti, että koko maailma joutuu polvistumaan edessäsi. Ha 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 ha. Ole hiljaa. Mennään nostaa hyökkä. Tästä on varmaan tosi saakelin vaikeaa nyt. Ihan saakelin, katsotaan. Please, älä ole supervaikea. Ei se ole supervaikea, yes. Hyvä. Ajattelin, että se olisi sellainen pieni tikkuva, mihin pitää se saada osumaan. Niin. Valmiina. Yeah! Oi, apua väsyttää! Oi, apua väsyttää! Oi, apua väsyttää! Hetkinen nyt vain. Mihinkäs aikaa oli nukkumaan minun aikasi? 9 jo. 7:00. 2 tuntia ja sinä menet nukkumaan. Eli kun me mennään tonne lepäämään, niin sä alat jo nukkua sen jälkeen, joten siinä ei ole mitään järkeä, joten... Mennään käymään hakkaa pari Black Agumonia tai 1, montako me nyt ehditään. Jaa! Elikkä tähän vanhaan... Me käydään tähän meidän vanhaan juttuun takaisin tähän, että me hakataan öisin näin. Tai siis ei me käydä siihen, mutta nyt me käydään kuitenkin. Tämä yö me hakataan tästä Black Agumon. Hyvä! Anna meillä Restore Floppy, jaa! No Restore Floppy. Tarvitsemme Restore Floppy. No ei sitten. Ei oo mikään pakko. Mikä järke siinä olisi? Seuraava Black Agumon. Eiku aini. Ei täällä oo yksi kerrallaan. Käydään kylässä ja tullaan takaisin tänne. Se on kaupunki eikä kylä. Hiljaa. Ja et tiedä mistään mitään. Moi taas. Ai sinä et oo kyllä Black Agumon. Minä olen Demiterimon. Minä olen tällainen lentävä vallo. Karvainen siiveto. Selässä mun, joo. Älä koske minun, minä olen Black Agumon! Terve! Mites ois kuule? Haluatko ne tuosta? Noin saakeli, Jaa, minä voitin elämäni taista. No ei saatu Restore Floppia. Hyvä on. Ai sä oot nälkäni. Hirviä nälkä oo. Käydään ravintolassa tässä, tuoda noin. Käydään ravintolassa ennen kuin menemme nukkumaan, joo. Joo.
Apua, sä et oo kyllä hirveä apua. Me kärsimme tästä. Hetkinen, minkä ikäinen sä muuten oot? Katsotaan äkkiä tähän väliin. 9 päivää vanha. Okei, selvä homma. Selvä homma. Olet 9 päivää vanha. Ei paha, ei paha. Eikä kyllä myöskään hyvä. Ei se ole hyvä. On se hyvä. Terve! Sinä olet se tyyppi! Kyllä minä tiedän kuka minä oon. Sinä olet se tyyppi, joka huijas silloin minua, kuule saakeli viekö. Minä teen semmoista myrkkyruokaa, että te kuolette kaikki saakeli. Alkaa hyvä, se oli vitsi, se on oikein hyvä, ei oo myrkytetty. Limppu. Mitä? Teepäs pieni koemaistiaiset. Oletta hyvä! Sä söit ne kaikki! Joo, Limppu on yhä nälkäinen. Mitä me voimme tehdä? Hei, ottakaa, kato, mä sain idean, syökää tämä! Olkaa hyvä. Limppu on yhä nälkäinen! No ei me muuta tarvita. Haista paska saatana, helveti. Ohlia. No niin, ja sitten vähän isoa lihaa poskeen. Olkaa hyvä. Kiitoksia. Olkaa hyvä. Kiitoksia. No niin. Ja nythän sulla ei ole sitten mitään kakkahätää sun muuta, eihän, ei ole. Hyvä. Pääsette nukkumaan. Hyvää yötä, Limppu. Nuku oikein hyvin. Joo, yötä. La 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 la. Joo, koska tuo ihmeellinen kokki on tullut takaisin. Joo. Mennään kakalle. Sinne mukava mennä on jo. Kakelle kannattee aina mennä jaa. Hyvän kakalle. Kakalle ainia on. Kakalle kannattee mennä jää. Hiljaa. Minä olen Psykemon. Olen super Psykemon. Minä katselen tuota vessaa kaiket päivät. Se on niin ihana vessa. Minä niin rakastan tuota vessaa. Lalalala. Haetaan aamulihat. Aamulihat. Se on joka miehen lempiherkku. Jaa! Kannattaa aina ostaa aamulihat. Eikö siis ottaa aamulihat? Mm. Mehän ei makseta sitä yhtään mitään, joten me otamme, emme osta. Lalalala. Terve. Joo, mitä? Mitä vitsiä? Sulla on melko kallista. Hei hei. Jaa. Terve. Mitä kuuluu? Minä olen pikkuinen kolomon. Lääkärä. Hiljaa. Mitä ihmettä? Mitä ihmettä sinä oikein selität siellä? Joo. No niin, ja nyt Poliisi! Mitä hätänä? Onko jokin hätänä? Mikä on hätä? Poliisi, täällä on tapahtunut hirveitä asioita! No mikä nyt on tapahtunut? Minun kenkäni on varastettu! Kenkä varastettu? Kyllä, se varastettiin eilen, mutta minä laitoin sen takas mun jalkaan, kun minä huomasin, että se oli minun oma käsi, joka varasti sen! Anteeksi, mä en tiedä mitä mä duunan. Mitä mä nyt oikeesti teen? Minkäs vahvuinen te olette? Te olette aika vahva, mutta te ette ole yhtään vahva, mutta te olette vahva, mutta te ette ole aika vahva. Nostetaan sun hyökkäysvoimaa kerran. Se ois hyvä idea tämän kerran. No ei hyvänä aika, se meni pieleen. Joo. Excellent. Täydellistä. Koska se meni pieleen, niin tämä on oivallinen kohta lopettaa tämä jakso tähän. No eikö otetaan vielä kerran? Mä haluan, että toi menee ylitse tuonne yhden jutun tuosta. Meni liian aikasi! Ei mennyt, hyvä, se oli just siinä rajalla. Hyvä, se oli 800, hyvä hyökkäysvoima. Okei, päätetään jakso tähän. Seuraavassa jaksossa me menemme käymään Kolosseumissa. Kiitos ja hei hei! Hei hei!